Kestäviä vaateratkaisuja, ja niitä tarjoaa Medive Oy ja Sirpa Kärkkäinen ja Tuula Kama. Ja hyvää iltaa. Iltaa. Mitä teille kuuluu? No kiitos, ihan hyvää. On ollut oikein vilkas, antoisa päivä. Ja tosi hieno tilaisuus, että täällä on, saa sanoa, että meidän kaikki pääasiakkaat on ollut paikalla. Ja sitten tämmöinen hienosti järjestetty muotinäytös ja tilaisuus kokonaisuutena, niin oikein hyvä olla mukana. Tuula Kama, ja minkälainen yritys on Medive Oy? No Medive Oy hän on perheyritys ja juuret juontaa jo sinne 50-luvulle ja nyt tässä näissä muodossa ollaan toimittu yli 20 vuotta. Ja meillähän on se oma tuotantoyksikkö siellä Iisalmessa ja Sira Oy nimeltään ja tämä Medive Oy hän on sitten markkinointi- ja myyntiyritys. Mihin te olette erikoistuneet? No me ollaan erikoistuttu tähän sairaaloiden potilasvaatteisiin ja siihen ollaan siihen kaikki satsattu nyt tämä 20 vuotta ja siihen keskitytty kaikin puolin ja sitten kehitetty ja uudistettu ja näitä potilasvaatteita. Mikä on tärkeää, kun tehdään potilasvaatteita? No meidän, jos ajatellaan meidän asiakaskuntaa, niin tietenkin se huolettavuus on erittäin tärkeä. Ja sitten potilaita ajatellen, niin se mukavuus ja että ne on helppo pukea päälle ja helppo pitää. Nämä on varmaan niin kuin se, ja niin sitten, että ne on kestäviä. Sehän on kanssa se ydinasia. Seurataanko potilasvaatteissa muotia? No sanotaan, että muoti vaihtuu aika hitaasti, että kyllähän tässä nämä, sanotaan tässä, kun siellä on osa on standardituotteita, niin standardituotteissahan on ne vakiojutut ollut jo tässä vuosikymmeniä viimeksi, että S on punainen ja M on vihreä ja L on ruskea ja niin edelleen. Mutta sitten näissä, mitä on, kun nyt viime vuosina on sitten otettu yhä enempi käyttöön tämmöisiä oloasuja ja muita vaatteita, niin niissähän tietysti jonkun verran seurataan sitten sitä trendejä, että mitä nyt on menossa sitten. Mutta joka tapauksessa vaihtuvuus ei nyt ole kauhean nopea temposta tällä sektorilla. Kiitos haastattelussa Mediven tytöt. Kiitos. Kiitos paljon.